Kauan sitten Roomassa eli nuori Julius Caesar, jonka tarina oli kuin suoraan satukirjan sivuilta. Hän syntyi ylvääseen Caesarin sukuun ja jo pienestä pitäen hänellä oli rohkeutta ja uteliaisuutta seikkailuihin. Julius rakasti kuunnella vanhojen tarinoiden kertomuksia Rooman sankareista ja unelmoi itsekin suurista teoista. Hänen silmänsä loistivat innosta, kun hän ajatteli seikkailuja, joita hän koki voivansa kokea yhdessä ystäviensä kanssa. Mutta suurin seikkailu odotti häntä Galliassa, kaukana Roomasta. Siellä hän joutui kohtaamaan pelottavia kelttikansoja, mutta hänen rohkeutensa ja älykkyytensä auttoivat häntä voittamaan kaikki esteet tiellään. Hän voitti taisteluja, jotka näyttivät mahdottomilta, ja laajensi Rooman valtakuntaa kauas Galliasta. Kun hän palasi Roomaan voittajana, hänestä tuli kuin satuolento, jonka ympärillä kaikki kokoontuivat kuulemaan hänen seikkailuistaan. Hänen nimensä kantoi voiton tuoksua ja hänen silmissään hehkuivat unelmien liekit. Mutta vaikka Julius Caesar oli rohkea ja voimakas, hän myös jakoi viisautta ja ystävyyttä niille, jotka tarvitsivat sitä. Hän kuunteli aina muita ja auttoi heitä vaikeina hetkinä. Kuitenkin suurimman seikkailunsa, Rooman johtajaksi nousemisen, kääntöpuoli oli varjojen valtakunta. Hänen pyrkimyksensä muuttaa Rooman hallintoa herättivät pelkoa monissa, ja lopulta hän joutui kohtaamaan salamurhaajien salaperäisen hyökkäyksen. Vaikka Julius Caesarin tarina päättyi surullisesti, hänen muistonsa elää edelleen Rooman kaduilla, ja hänen rohkeutensa ja viisautensa ovat innoittaneet monia seikkailuja etsiviä lapsia ympäri maailmaa.